kohti korkeuksia. Laaja vuori, 227 metriä ja hissilinjaa ylös. Siitä on nyt 8 viikkoa, kun lähdin mukaan Ivellon hyvinvointivalmennukseen. Mun tavoitteet oli aika selkeät. Mulla on puolen vuoden ikäinen vauva ja mä halusin karistaa raskauskilot ja mahtua niihin vaatteisiin, mitä mulla vaatekaapissa on. Sen lisäksi halusin löytää liikunnasta iloa, löytää aikaa arjestani liikkumiseen ja saada sellaista hyvää oloa, energiaa arkipäiviin. 8 viikkoa, aika lyhyt aika, mutta kyllä siinä ehtii. Nyt meidän valmentaja Henna antoi meille tehtäväksi kiivetä jonkun korkeavuoren päälle, katsella tätä matkaa taaksepäin ja pohtia, että mikä on mennyt hyvin ja mitä olisi voinut ehkä tehdä paremmin. Mä valitsin nyt tämän laajavuoren. Ihan hirveä nousu edessä. Kerron tuolla ylhäällä fiilikset, paitsi tästä noususta, niin koko projektista. Harvi kun nämä hissit ei toimi. Ois kyllä käyttöä. Nyt ei pysty enää juosta. Niin korkea nousu. Aika tiukka. Lokkakirje. Tuolla ylhäällä seisoo mun mies ja mun poika. Ilman niitä ei olisi tää homma onnistunut. Kotolta on tullut ihan mahtava tuki. Jes. Aika tiukka on, mutta täällä ollaan. Huipulla ollaan ja tää kuvastaa aika hyvin sitä, minkälaisia itsensä ylittämisen tavoitteita tässä 8 viikon aikana on tullut tehtyä. Mulla oli hyvä motivaatio jo alkuun ja se on kyllä kantanut pitkälle. Ehkä suurimpana onnistumisena ja helpommin mitattavana tavoitteena on se, että ne vaatteet todellakin nyt mahtuu päälle sillä vaatekaapista. Vajaa 5 kiloa on lähtenyt tässä parissa kuukaudessa ja se tekee tietysti olot tosi hyvän.